Kristi. Risiini. Tää oli vielä risiini. Joo. Aika monta eri lajia. Oli se on risiini. Okei. Wow, tapahtui. Glyseriin. Oli se on semmoinen alkoholi, missä on 30. Tämäs muottiin massaa, niin sinne voisi myös laittaa jotain kaoliini. Kaoliinisavea. Mut mä luulin. Aivan, okei. Okay. Sieltä tähän öljyyn. Konfettikuvioista puhutaan. Tää on varmaan joku leikonfermi. Mm-hmm. Mm-hmm. Joo. Palloja ja sitten uuteen massaan. Se ei vaan kiitä. Näissä on sitten vaan mielikuvitusrajana taas. Joo. Kuvioinnista. Joo, aivan. Tää on erittäin semmonen hyppää kanssa. Joo, se on aikamoinen väri. Väripommi. Ja nyt sitten lähdetään. Mika, se on jo valmiiksi aika. Kysyä, jos se otetaan.
oleellista eroa. Ei varmaan ole tässä mun nähdäkseni. Mut nyt mä ajattelin lähinnä sitä, että se on sen verran paksu, ettei se mene yli. Aivan. Mä otan tämän nyt sitten. Se menee hyvin. Tiedätkö, mä putsan nyt tämän, että me ei menettäisi. Se on tosi niinku helppoa. Toi. Se on lukki. Se meni heti, ei tarvinnut paljonkaan. Koko kurssi toimintaa häiritsevällä. Lastusysteemi muuttuu. Tää on se joku kikkara tuolla lusikan päähän. Mä otan sen viimeisen. Tässä on aika jämäkkää. Niin on. Mä en ottanut nyt muotteja valmiiksi, kun katsotaan. Mä käyn hakemassa nyt. Joo, mä käyn hakemassa. Upauttaa sitä nyt sitten. Lopetan sinne. Toi klän sen takia, että tähän voisi pistää. Mä tiedän. No, tästä ei kannata lähteä. Tää on ollut. Sitten se, joo, se umpeen. Mä täällä koputtelen sitä vielä. Helena, sulla on liian pieni. Mä aloin vaan nyt. Lähtää tätä vähän ennen, ja mä en tehtiin. Sinulla olisi nyt sellaista tosi...